Tässä videossa saat hyödyllisiä vinkkejä järjestelmään Opel EaSytronic 3.0. Ennen kuin aloitat purkamisen, täytyy järjestelmästä poistaa paine diagnoosilaitteen avulla. Tätä varten teidän täytyy yhdistää ajoneuvo diagnostiikkalaitteeseen. Täältä näet nykyisen paineen. Sen tulisi olla korkeintaan 1 baari. Tämän jälkeen voit aloittaa työt. Ensin tulee irrottaa kaikki pistoke- ja ruuviliitännät ohjainlaitteesta. Hydrauliputki on kiinnitetty klipsillä ja sen voi irrottaa helposti poistamalla klipsin. Viallinen vaihteiston ohjausyksikkö voidaan nyt varovaisesti irrottaa. Viallinen EaSytronic 3.0 voidaan kunnostaa osoitteessa autotronics.fi. Ota meihin rohkeasti yhteyttä, autamme mielellämme. Tarjoamme sinulle ammattimaisen testauksen ja viallisen ohjainlaitteesi korjauksen. Yksikön ollessa irti, tiiviste tulisi tarkistaa vaurioiden varalta. Asentaessa EaSytronicia täytyy kiinnittää tarkasti huomiota oikeaan asentoon. Kun ohjainyksikkö on jälleen paikoillaan, voidaan kaikki ruuvi- ja pistokeliitokset kiinnittää takaisin. Älä unohda sokkaa hydrauliputkessa, kun liität sen takaisin. Asennuksen jälkeen hydraulineste on jälleen täytettävä. Vinkkimme on täyttää se merkkiin Max. Kun avaat oven, hydraulipumppu aktivoituu. Ja nestetaso asettuu lähelle ylämerkkiä. Tarkista taso sitten uudelleen. EaSytronicin asennuksen jälkeen sinun täytyy opettaa kytkimen arvot diagnostiikkalaitteella. Viimeinen vaihe ennen koeajoa on nollata vikamuisti. Jos sinulla on kysymyksiä EaSytronicista, ota meihin yhteyttä. Autotronics.fi, asiantunteva kumppani ajoneuvoelektroniikassa.